No niin, se on Mr. Masti Mahti tältä päivää ja nyt on Internet Channelia, kun sain oman huoneessani niin tämän modemin. Intenon modemi, 100 meganen netti, oh yeah. Uploading speed 30 tai 40, en ole varma. Tässä on aika monta näitä USB-paikkoja ja näitä. Moni mahtuu sitten tänne ja siellä on resortti on valmiina ja Internet Channel. Mä nyt voin vähän esitellä tää netti, jos te ette omista Wiitä, niin tältä näyttää siis tämä Wii-netti, joka tulee näkymiin kohta. Tästä en tiedä mikä tässä on, kun tohon jää nyt tämmönen ja sori kun on putkitelkkari, ei voi mitään. Ja nyt siirrytään tämä, mitä vittua, ves mun hiiri, vittu saatan. No niin. YouTube perhana random. Nyt tuon on ei edes misklikkiä. YouTube XL. Ihan kiva. Ja nyt katsotaan. No. No niin. Sori, jos taas tätä kuuluu tämän puhetta, en voi sille mitään. Popit ei oo niin hyvät, kun tässä katon nämä kajaat niinku tässä telkkarissa kiinni, mutta voimme tehdä ne supperitkin liittää, mutta kyllä mä nyt enemmän koneella popitan. Ja sitten ääntä lähtee toki. Fullscreenikin pyörii. What? Menee nyt. Random books, mutta boom. Eli tää pelittää ihan hyvin sinänsä. Ja siika taas. Mitä vittu? Mennään vittu katsomaan mitä resultseja löytyy. Tämä mun vlogi löytyy. Kiva. Tosi kiva. Joo, tällaista. Sitten se on shareettama relata-flage. Tästä on share. Ai niin, tänne pitäis. Maevaideus. Onks tässä semmonenkin? Mitä vittua? What? Mulle ei kerrottu. Ottakas hetki. No niin, nyt kirjauduimme tänne sisään ja katsotaan miten tämä nyt toimii. Epäilenpä ettei toimi, mutta se olisi niinku niitä perusvirheitä mitä tässä nyt sattuu olemaan, mutta onks mä nyt niinku kirjautunut tai jotain? Top rated, most jotain. Vittu, mä hävitin taas mun hiirä. Tää on jännä. Videos, my videos. Hei katos. What? Subscribes. Uploads, settings. Mun uploadit. Oh yeah. Wow. Kyllä. Kyllä toimii. Mennään kattoo vittu. Rondo 925. Mitä vittu? Oh shit. No niin, kyllähän me nyt pääsemme tänne Rondo 925 channelille ja täällä on vlogeja on paljon ja tällaista. Rondokas laittaa käyttöön suoraa virtaa. Anteja pelailua. Katsotaan.
mäkin otan. Ehdottomasti paskaa. Ja ehdottomasti muukko. Ehdottomasti. Ei, aasin molkakaajo.